Valkaja ja mulla on tässä vieressä ihmeen kokenut mies. Haluatko Niko kertoa vähän, että kuka sä oot ja mistä sä tuut? Joo, eli mä oon Niko Yläsuninmäki ja mä tuun Virrolta. No niin, ja me ollaan tosiaan nyt tässä Sanon teltassa on tavannut nyt Nikon ja ollaan täällä Himoksella, kuvataan tätä videoa. Nikolla on aika hieno tarina, niin me halutaan saada se kuvattua. Minkäs vuoteen mennään, Niko? Milloin tämä kaikki tapahtui? Se menee vuoteen 1988. Joo. Sä voisit nyt ihan vapaasti kertoa, että mitä Jumala on tehnyt silloin sun elämässä. Joo, eli tosiaan vuonna 1988 synnyin Jyväskylän keskussairaalassa. Ja viikon ikäisenä sairastuin, synnyin 7-kuisena keskosena ensinnäkin ja sitten sen viikon ikäisenä sairastuin tämmöiseen aivokalvon tulehdukseen. Ja siihen pistettiin sitten lääkitys menemään ja se tehos ja lääkärit oli silloin äitille puhunut, että tuun pääsemään kotiin ja kun tervehdyin ja kun piti päästä kotiin, niin sitten sinä iltana kuitenkin tämä aivokalvon tulehdus sitten uusiutui ja siihen pistettiin menemään tämä sama lääkitys ja se ei enää tehonnut ja sitten kirjoitettiin Kuopiosta lentoteitse toinen lääkitys menemään ja sekään ei enää tehonnut. Ja siinä vaiheessa sitten lääkäri oli sanonut äitille, että lääketiede on tehnyt kaikkeensa, että todennäköisesti poika menehtyy. No, tämä uutisen sitten kuultuaan, niin äiti semmoisessa aika jännitteisessä tilanteessa tai semmoisessa ahdistuksessa lähti yleisöpuhelimeen tai etsimään yleisöpuhelinta ja soitti tämmöiselle edesmenneelle saarnamiehelle kuin Takalan Matti. Matti oli yleensä paljon saarnamatkoilla eikä tuolloin ollut paljon kotosalla, mutta nyt sitten sattui olemaan kotona ja kun hän vastasi, niin äiti siellä sitten puhui sitten, että hän on täällä sairaalassa poikin puolella tänne ja ei yhtään tiedä mitä hän tekee. Ja Matti oli sitten rauhoitellut äitiä, että no ei mitään, että uskotko sä, että Jumala voi parantaa sen pojan. Ja tähän sitten äiti oli vastannut, että totta kai hän uskoo, että Jumala voi sitten tehdä, ei jaksa rukoilla eikä tehdä oikein mitään. Hän oli ihan sekaisin tästä uutista. Ja Matti oli rauhoitellut äitiä ja sanonut, että ei mitään, että rukoillaan. Ja Matti oli sitten rukoillut äitin kanssa puhelimessa ja tämän rukouksen jälkeen Matti oli vaan sanonut äitille, että mene katsomaan mitä Jumala tekee, että joko Jumala ottaa sen pojan itselleen tai sitten saattaa sen vielä sulle hoitoon. Ja puhelun päätyttyään äiti on kertonut, että häneltä siis sellainen ahdistus ja se sellainen hirveä olotila, mikä hänellä oli päällä, niin se oli yhtäkkiä hävinnyt ja hän oli täysin rauhallinen ja levollinen. Ja äiti oli ajatellut, että hän ei voi mitään muuta tehdä kuin mennä katsomaan lääkäriä sinne sairaalaan, että mitä on tapahtunut. Ja sitten äiti kertoi, että kun hän kävelee sairaalan käytävää pitkin, niin hän näkee minun sellaisen hengityskaapin siellä, hengityskoneen siellä, mikä mut oli pistetty. Ja paljon oli tämmöisiä hoitajia siinä mun ympärillä hääräsi. Ja äiti oli ajatellut, että no, hän menee katsomaan, että hän näkee vielä minut ja ennen kuin mut siirretään kylmiöön. Tiesikö sun äiti, että siinä vaiheessa, että sä olit kuollut? Joo, siis sitä ei siinä se jäi vähän sille, kun lääkäri oli sanonut, että todennäköisesti poika menehtyy. Siinä on jäänyt sellainen vähän, että ei ollut välttämättä tietoinen ihan, että olen menehtynyt. Että hän oli sitten ajatellut, kun siellä ne hoitajat hääri sitten, niin hän oli ajatellut siihen, että nyt voi olla sellainen tilanne, että on käynyt jotain. Joo, eli sun äiti tiesi, että se oli vakava tilanne ja ajatteli, että jos sä kuolet, niin kävi katsomassa, että ennen kuin joudut sitten kylmiöön. Niin, että halusi vielä nähdä, että jos on menehtynyt, niin halusi nähdä sitten vielä minut, että ennen kuin siirretään kylmiöön. Oliko se niin, että sun äitille ei kerrottu sitä asiaa ihan suoraan? Ei kerrottu suoraan sitten. Että myöhemmin sitten paljastui sitten, että lääkäri kertoikin sitten, kun olin herännyt eloon, niin tämä lääkäri sanoi sitten äitille, että hän ei voinut sanoa sitä ihan suoraan, kun hän näki, miten mun äiti ottaa sen tilanteen. Niin oli pakko pehmentää sitä asiaa ja sanoi, että todennäköisesti poika menehtyy, vaikka mä olin jo menehtynyt. Joo. No kerro sitten, kun sun äiti meni sinne, niin mitä hän näki? Joo, eli tosiaan kun äiti oli matkalla sitä sairaalan käytävää pitkin, niin yksi näistä hoitajista sitten näki äitin tulevan
sitä käytävää pitkin, niin hän lähti vastaan sitten äitiä vastaan ja oli sanonut äitille, että missä sä oot ollut, että tiedätkö nyt on käynyt jotain aivan outoa, että me odoteltiin, että toi poika jäähtyy, että me pistetään se kylmiöön ja se oli, että yhtäkkiä tämä poika niin ottaa omilla keuhkoillaan ilmaa sisäänsä ja tämä iho alkaa normalisoitumaan, värit alkaa palautua iholle ja elintoiminnot alkaa nousemaan. Ja sitten he kertoo, että he on nyt kytkemässä mua siihen hengityskoneeseen sillä tavalla, että mä saan itse hengittää, mutta jos mä lopetan sen hengittämisen, niin sitten koneet lähtee tekemään työtä. Sen sitten kuitenkin koko sen ajan sitten äiti kun hän valvoi sen yön siinä, kun ympärillä se ei ole sitä hengityskoneen, sitä mittarista, niin koko sen ajan on niin hengittänyt itse ja sitten lähtien olen hengittänyt itse. Joo, eli siinä tapahtui niin kuin Jumalan ihme. Mites Niko, mä kysyin sulta aikaisemmin, kun kerroit tätä tarinaa, että kuinka kauan sä olit kuolleena? Joo, mä tuossa joitakin aikoja sitten kysyinkin äitiltä sitä, että kauanko olen ollut kuolleena, niin hän siinä itse ajatteli, että muutamia tunteja olen ollut kuolleena. Sitten, että tarkkaan en osaa itse sanoa, mutta äiti sanoi, että useita tunteja kuitenkin. Joo. Ja sitten sä kerroit, että siinä jossain epikriisissä, että sinne ei ollut kirjattu sitten että sä olisit kuollut, koska sä sitten kuitenkin virkosit niin, että se olisi vaihdettu sitten se, mitä siinä, että muistatko, mitä siinä luki siinä epikriisissä? Joo, että kun mä tilasin tämän epikriisin, niin siinä mä sain ainakin huomata sen, että mä olin todella kipeä koko ajan, että oli kosketusarka ja mä voin todella huonosti koko ajan. Ja sitten siinä kun tuli tämä kuolematilanne, niin kun lääkärit huomasivat, että mä heräsinkin eloon, niin siinä oli vaan mainita vaan, että kriittinen tila. Joo, koska lääketiede ei tietenkään tunnusta sitä, että voi kuolleista nousta, niin se oli varmaan sen takia sitten. Joo. Sitten sä kerroit, että sulla jotain sitten niissä aivokuvissa oli näkynyt sitten myöhemmin, niin kerroitko sä siitä vielä? Joo, sitten puoli vuotta myöhemmin otettiin tosiaan aivofilmit ja niissä sitten lääkärit totesivat semmoisen, aina siellä aivofilmissä oli siis näkyy semmoinen tuhoutunut osa mun aivoissa ja lääkärit toisti sen tutkailun ja sanoi siihen malliin vähän äitille, että nyt on semmoinen tilanne, että kun poika tuosta kehittyy, niin hän on joko täysin liikuntakyvytön tai täysin sokea tai täysin huumataidoton tai kuuro tai mykkä, että he ei vielä tiedä, kun niin pienet aivot kyseessä, että mikä jää aistista puuttumaan, mutta siihen voit varautua, että kun poika tuosta kehittyy, niin normaalihan ei tule olemaan. Joo. Ja sitten te kävitte siellä lääkärissä ottamassa niitä aivokuvia kuukauden välein. Mitäs sitten, kun oli 6. aivokuvan vuoro, kun sä olit 6 kuukautta, niin mitäs sitten tapahtui? Te kävitte siellä lääkärissä äidin kanssa. Joo. Tosiaan puolen vuoden aikana käytiin aina ottamassa joka kuukausi kuvat ja joka kerta se näkyy oli siihen mennessä näkynyt tämä tuhoutunut alue siellä mun aivoissa ja sitten tosiaan tuli puolen vuoden jälkeen tämä 6. kuukausi ja 6. kerta ja sitten oli mennytkin pitempää aikaa, että lääkäri ei tullutkaan heti sanomaan, että nyt voiko katsoa kuvia, vaan siinä menikin vähän aikaa ja äiti oli sitten siinä vähän niin kuin sitten se alkoi säikähti sitä tilannetta sillä tavalla, että hän alkoi vähän pelkäämään, että mitä siellä nyt on tapahtunut, joko se on levinnyt koko se tuotunut osa niin koko sinne pojan aivoihin ja tällaisia kauhuskenaarioita alkoi tulee ajatuksia äitillä, mutta kuitenkin ajan päästä toi meidän oma lääkäri tuli sitten pyytää äitiä katsoa niitä kuvia ja nyt sitten äiti kertoo, että kun hän astuu siihen kuvaushuoneeseen, niin hän huomaa nyt 2 muuta lääkäriä siinä meidän lääkärin lisäksi. Ja tämä sitten meidän oma lääkäri oli sitten sanonut siinä äitille, että me ollaan tässä kollegoiden kanssa tutkittu näitä kuvia ja ihmetelty, että nyt se tuhoutunut osa on hävinnyt sieltä aivoista. Että kuvissa näkyy ihan terveet aivot, että sitä tuhoutunutta osaa ei enää löydy sieltä. Vau, toi on kyllä tosi koskettava tarina ja ainutlaatuinen sellainen. Niko, milloin sä tulit uskoon? Mun elämässä mä oon koko mun lapsuuden ja koko elämäni ollut sinänsä uskossa, että mä oon aina uskonut, että Jumala ja Jeesus on totta ja todellisia totta ja mä oon aina uskonut Jumalaan ja Jeesukseen mutta sitten mun kuitenkin omassa elämässä on tullut semmoinen vaihe, että mä pidin kuitenkin Jumalan mun lähellä, mutta silti vaan halusin itse elää elämääni niin kuin mä itse haluan ja nyt vasta sitten tuossa niin kuin muutamia vuosia takaperin niin itsellä lähti ihan parannusprosessi lähti käyntiin ja mä aloin huomaamaan, että kuinka paljon mulla on elämässä niin kuin vinossa mun asioita mun elämässä ja mä aloin tekemään parannusta.
Ja sitten niin kuin todella niin kuin tein totta ja näin kunnolla seuraamaan Jeesusta ja näin. Joo, aivan. Ja siitä lähtien olet sitten ollut uskossa. Kyllä. Joo. Sun äitin rukoukset on varmaan kantanut silloin pienempänä, että se varmaan seisoisivat siinä, jos ei olisi näin. Se on kyllä ihmeellistä, että mies puhuu ja kävelee ja näkee ja kuulee ja ei ole mitään ulkoisia vammoja ainakaan missään. Että ihmeellistä, miten Jumala voi tehdä tällaisia asioita. Mitä sä haluaisit sanoa niille ihmisille, jotka kuulee tämän sun todistuksen? Sulla on myös nettisivut. Mainitset sä, mikä se osoite oli? Joo, eikä tämän mun tarina voi käydä lukemassa sellaiselta nettisivulta kuin www.ylösnousut.fi. Joo, eli sieltä löytyy Nikon tarina. Ja mitä sä haluaisit sanoa niille ihmisille, jotka ei ehkä usko Jumalan olemassaoloa tai ajattelee, että ehkä Jumala ei ole olemassa, niin mitä sä haluaisit heille sanoa? Joo, omalta puoltani tahdon rohkaista, että niin kun Jumala on olemassa ja omassa elämässä on nähnyt, kuinka Jumala vastaa rukouksiin ja hän on todellinen ja itse niin kun rohkaisen, että jos olet sellaisen kannalta, että uskon, niin yksinkertaisesti voit niin kun pyytää Jumalaa, että ilmesty mun elämässä. Jos olet todellinen Jumala, niin ilmesty mun elämässä. Näytä sun todellisuutesi mulle. Jumala voi sen tehdä kyllä. Joo, ja on niin kuin rehellinen. On rehellinen ja ota tosissaan niin kuin tämä asia ja pyydä tosissaan niin kuin Jumalaa ilmestymään sun elämään. Ja Jumala varmasti ilmestyy ja näyttää oman todellisuutensa sulle. Kyllä. Ja teilläkin voi jollain olla niin, että teillä on uskovia sukulaisia, jotka on rukoillut teidän puolesta. Ja samalla tavalla kuin Niko ei tässä seisoisi, jos ei hänen äitillänsä olisi ollut sitä uskoa Jumalaan, että Jumala voi vaikka kuolleista herättää Nikon. Niko ei sitten tässä seisoisi, jos ei hänen äidillään olisi ollut tätä uskoa. Niin hän on niin kuin elävä todiste siitä, että Jumala on.